Kuuluuko tämä ääni sinne taakse? Kuulu. Okei, hyvä. Joo, mun nimi nyt on tullut sanotuksi. Onko tämä videolla taas? Okei. Luetaan salmia. Salmi 98. Veisatkaa Herralle uusi virsi, sillä hän on ihmeitä tehnyt. Kuuluuko tämä sinne taas? Tämä on oikeasti niin, että ei kuulu tässä. Tämä on hyvä mikrofoni. Ettei kuule itseasiassa, se on kaikki parasta. Hän on saanut voiton oikealla kädellänsä ja pyhällä käsivarrellansa. Herra on tehnyt tiettäväksi pelastustekonsa. Hän on ilmaissut vanhurskautensa pakanan silmien edessä. Hän on muistanut armonsa ja uskollisuutensa Israelin heimoa kohtaan. Kaikki maan ääret ovat nähneet meidän Jumalamme pelastusteot. Kohottakaa riemuhuuto Herralle kaikki maa. Iloitkaa ja riemutkaa ja veisatkaa kiitosta. Veisatkaa Herran kiitosta kanteleilla ja ylistysvirren sävelillä, vaskitorvilla ja pasunan äänellä. Kohottakaa riemuhuuto Herran kuninkaan edessä. Pauhatko meri ja kaikki, mitä siinä on, maanpiiri ja ne, jotka siinä asuvat. Paukuttakoot käsiänsä virrat ja vuoret yhdessä riemuitkoot. Herran edessä, sillä hän tulee tuomitsemaan maata. Hän tuomitsee maanpiirin vanhurskaasti ja kansat oikeuden mukaan. Aamen. Kiitos ja ylistys ja kunnia Jumalalle tästä päivästä. Hän on antanut meille yhden päivän lisää olla meidän rakkaiden ja ystävien ja ensisijaisesti meidän uskon sisarien ja veljen seurassa. Amen. Kiitos Jeesus Kristus. Nimittäin ei ole itsestään selvää, että saa aamulla avata silmänsä ja nousta vielä seuraamaan Herraa. Se ei ole itsestään selvää, että saamme oppia tuntemaan tänään häntä enemmän. Jeesus Kristus, Jumalan sana. Tervetuloa. Kiitos. Jeesus Kristus, lihaksi tullut Jumalan sana. Hän on se, joka meidän jokaisen tulisi tuntea. Tunnetko Herra? Tunnetko tämän Jeesuksen Kristuksen, tämän sanan, joka tuli lihaksi ja asui ihmisten keskellä? Tunnetko hänet vai oletko vain kuullut hänestä? Ehkä vain tiedät, kuka hän on. Ehkä olet lukenut hänestä paljonkin. Ehkä olet viime vuodet tai vuosikymmenet lukenut Raamatusta. Tästä Jeesuksesta Kristuksesta, Jumalan sana, joka tuli lihaksi.
Ehkä tiedät hänestä paljonkin. Se on ihan hyvä. Mutta tänään kysytään, että tunnetko hänet. Onko sinulla yhteys hänen kanssaan? Tunnetko sinä, mitä hänen sydämellä on? Kuka hän on? Mitkä ovat hänen unelmansa? Mikä on hänen tahtonsa, joka on sama kuin taivaallisen isän? Oletko koskaan miettinyt, että tunnetko henkilökohtaisesti hänet? Nimittäin Raamattu sanoo, että se on ihan kaikkinen elämä, että me tunnemme hänet. Jos me tunnemme hänet, meillä on iankaikkinen elämä. Sano Raamattu. Tämä Jeesus Kristus, liiaksi tullut Jumalan sana, hän, joka kautta kaikki on saanut syntynsä, kaikki valtias isä loi maailman hänen kauttansa. Sanalla kutsui näkyväiset näkymättömistä näkyväksi tämän maailman. Jeesuksen Kristuksen kautta. Ja Jumalan henki, joka oli lähetetty liikkumaan veten yllä, teki työn. Tämä maailma ja kaikki, mitä siinä on, on luotu sanalla ja sanan kautta. Jeesus Kristus, Jumalan sana. Tämä sana he löivät ristille. He eivät tahtoneet häntä. He tahtovat uskonnon. He olivat luoneet omanlaisen kuvan Messiaasta, jota he odottivat. Ja kun he omin silmin näkivät hänet, katselivat hänen kirkkauttansa. Eikä hän vastannut heidän kuvaa siitä, minkälainen heidän mielestänsä hänen pitäisi olla. He alkoivat vainoamaan häntä. Tätä Jumalan sanaa, jota he luulivat puolustavansa, vainoamalla sanaa. Ja lopulta hänet ristinoltiin. Tänä päivänä on sama tilanne maailmassa. Joudumme juoksemaan, jotta kuulisimme sanaa. Me etsimme Jumalan sanaa. Ja kun hän on liikkeellä, valitettavasti monille meistä hän ei kelpaa. Jeesus Kristus, Jumalan sana. Hän ei aikoinaan kelvannut minullekaan. Minulla oli omanlainen käsitys hänestä. Ja juoksin kuuntelemassa niitä saarnoja, jotka miellyttivät minua. Mutta minun sieluni kuivui. Minun sisimmästäni tuli tyhjä.
oli kadottanut hänet, en enää kyennyt katsomaan häntä. Ja elämäni oli keskellä pimeyttä, kristittynä. Minä en rakastanut ketään. Jumala ei ollut minulle pyhä. Jeesus Kristus ei hallinnut minua Herrana. Ja mikä kaikesta pahinta, hän ei ollut minun vapahtajani. Ja minä olin uskossa Jeesukseen. Synnin voima sydämessäni vaikutti niin, että alati vastustin Jumalaa. Olin itse viisas ja päätin, mikä minulla on hyvää ja mikä minulla on paha. Hyvän ja pahan tiedon puun hedelmät näkyvät elämässäni joka päivä. Minulla oli vääränlaisia motiveja palvella Herraa. Ehkä Suomen kristikansassa on herätty. Minusta alkaa tuntua siltä, että löytyy rakkautta. Kiitos Jumalalle. Minä olen sitä mieltä, että Suomen kristikansassa on herätystä. Me tahdomme löytää hänet totuudessa. Jeesuksen Kristuksen, joka meidän puolestamme Golgatan ristillä uhrasi itsensä, ei pelkästään siksi, että saisimme syntimme anteeksi, vaan että synnin voima Golgatan verenvoimasta katkeaisi meidän sydämestämme. Amen. Jotta saisimme puhtain sydämin, pestynä Jeesuksen Kristuksen veressä, seurata Herraa, hänen tahtonsa mukaan. Jeesus Kristus, Jumalan sana. Raamattu sanoo, että kun me tunnemme, jos me tunnemme, ja nyt sanon, että kun aika tulee, että tunnet kirjoitukset ja Jumalan voiman. Aamen. Niin kuka sinut pysäyttää silloin viemästä evankeliumia enää eteenpäin? Jeesuksen Kristuksen ristityö. Evankeliumi on Jumalan voima, sanoo Raamattu. Jeesus Kristus meni tuonelaan. Yksinkertaisesti. Haki kuoleman ja tuonelan avaimet, tämä Jeesus Kristus, Jumalan sana, ristiinnaulittu Kristus. Koska Jumalan sana on pyhä, Jumalan sana on iäkaikkinen. Kuolema ei voinut pitää häntä. Jumalan sanassa ei ole syntiä. Jumalan sana ei voi tuhoutua eikä kuolla. Isä, pyhän hengen voimassa herätti hänet kuolleista myös tämän ruumiin, jonka hän oli Jeesukselle valmistanut puvuksi. Niin mitä tälle sanalle oli valmistettu puvuksi? Ihmisruumis. Kokonaisuudessaan. Hän nousi kuolleista, meni kaikkeen pyhimpään, oma verta mukanansa uhrina sinun edestäsi. Iäkaikkinen uhri
joka ei koskaan katoa. Jo tapahtunut sovitustyö, peruuttamaton, Jeesuksen Kristuksen ristin uhri, sana ihmislihassa. Peruuttamaton työ on tapahtunut joka ikisen maailman ihmisen puolesta. Tapahtunut totuus. Oli sitten kysymys minkä värisestä ihmisestä tahansa. Missä kansassa asuvasta ihmisestä tahansa. Oli kysymys mihin uskontoon tahansa kuuluvasta ihmisestä. Jeesus Kristus lunasti verellänsä Golgatalla jokaisen. Amen. Amen. Taivaallinen Isä on antanut hänelle vallan. Kaiken vallan taivassa ja maan päällä jo. Joo. Hän on jo maksanut jokaisesta hinnan. Vastustaa ihminen häntä tai ei, niin silti tämä on peruuttamaton totuus. Kaikki valtias ei pakota ketään, joten jos ihminen vastustaa häntä haluamalla uskoa vaikka puihin, tai Eiffeltorniin, niin hän ei pakota, mutta silti Jeesuksen Kristuksen lunastustyö tämän ihmisen edestä on jo tapahtunut. Amen. Meidän tulee ymmärtää se, että Jeesus tahtoi, ettei kukaan joudu helvettiin. Meillä on tänään hyvin yksinkertaista evankeliumia. Amen. Kaikki valtias tahtoo siirtää sinut pimeyden tieltä valkeuden tielle. Hän tahtoo siirtää sinut oma tahtosi tieltä pyhälle tielle seuraama Herraa. Amen. Jeesusta Kristusta. Tänään. Amen. Sovitustyö on tehty. Tie on auki taivaaseen. Auki on jo. Jeesus Kristus vuodatti verensä edestäsi. Hän on sinun syntiuhrisi ja vikauhrisi. Tämä on totta. Minä ihmettelen sitä, miksi ihmiset rakentavat uskontoja. Miksi me rakennamme uskontoja, kun meidän edestämme on tapahtunut jotain näin aivan ihmeellistä? Miksi olemme langenneet sellaiseen uskonnollisuuden kahleisiin, joissa ihmislähtöisesti voisimme saavuttaa Jumalalta jotain, mikä Jeesus Kristus on jo tehnyt Golgatan ristillä? Asiat ovat jo tapahtuneet. Ottamalla hänet vastaan. Tämän pelastuksen, jonka taivaallinen Isä valmisti sinulle. Jotta saisit elää iankaikkisesti hänen kuningaskunnassansa. Hän valmisti sinulle kaiken. Tehkää parannus ja uskokaa evankeliumiin. Heittäkää pois uskonnollisuus, tekopyhyys ja väärät jumalat. Heittäkää ihmispalvonta roskiin, hyvät ihmiset. Jeesus Kristus on ainut Herra. Amen. Hänet on korotettu yli hallitusten ja valtojen ja voimien. Tämä Jeesus Kristus on meidän Herramme. Amen. Hän johdattaa. Tämä Jeesus pyhässä hengessä on tänä paikalla täällä. Amen.
Minä seuraan tätä Herraa. Siksi minä voin sanoa, että hän on paikalla täällä. Amen. Koska jos hän ei olisi paikalla täällä, en minäkään olisi. Jeesus itse tietää, että tämä on totta. Amen. Jos joku epäilee, niin sitten voi kysyä häneltä. Hän on Herramme. Nyt aina ja iäkaikkisesti. Meidän kuningaskuntamme on taivaissa. Kaikki maailman kristityt, Jeesus Kristus tulee henkensä voimalla yhdistämään ne, jotka ovat syntyneet taivaista Golgatan veren voimasta. Ja meidän keskipisteemme on Jeesus Kristus, meidän uskontomme ylimmäinen pappi. Ja meidän uskontomme on sellainen, että Jeesuksen Kristuksen veressä voima. Amen. Katkaista synni kahle sinun elämästäsi tänään. Jeesuksen veressä voima vapauttaa sinut sairauksistasi. Golgatan veres on todellinen voima, sanoo Raamattu. Mitä ihmettä me olemme järkeilleet näitä uskon asioita. Jeesus sanoo, tulkaa lasten kaltaisiksi. Tehkää parannus ja uskokaa evankeliumi, sanoo Raamattu. Jeesus elää. Amen. Jeesus on tulossa. Amen. Jeesus on Herra. Amen. Hän on vapahtaja ja kuningas. Hänellä on rauha sydämeesi. Hyvin yksinkertaisia asioita täällä tänne. Näitä voi sitten vääntää vääräksi, jos tahtoo. Sillä totuus on se, että kun täällä tammikuussa julistettiin Jumalan rakkautta, niin Jumalan rakkautta on tässä salissa tänne. Ja sitä on paljon. Ja se on valtava voima. Rakkaus Jumala kohtaan ja rakkaus lähimmäisiä kohtaan pyhässä hengessä ja totuudessa. Kun Kristuksessa vaellamme. Nyt me luetaan Raamattua. Kun kerran totuus on tuotu julki ja paljastettu Riikka Halko teologia. Minä olen teidän kanssanne joka päivä maailman loppuun asti, sanoo hän. Hän sanoi, hän lähettää pyhän hengen, koska ilman pyhää henkeä me emme voi tehdä sitä työtä, minkä Jeesus on meille jättänyt. Että hänen evankeliuminsa tulee julistaa kaikkeen maailmaan. Ja tämä on se tehtävä. Ja joka ikisen seurakuntakokouksen päämäärä tulee olla se, että sielut pelastuvat. Se motiivi tulee olla Jeesuksen, Kristuksen, evankeliumin eteenpäin meneminen. Ei meidän uskovaisten hyvinvointi, eikä meidän uskovaisten ihana hengellisyys. Vaan että kukaan ei joutuisi kadotukseen, sanoi Jeesus. Hän lähetti pyhän hengen. Tämä minä kerron tässä nyt suuren salaisuuden. Jeesus lähetti pyhän hengen, koska hän tiesi, että ilman pyhää henkeä he eivät voi toteuttaa tätä lähetyskäskyä. Jumalan henki aina kirkastaa Kristuksen. Hän ei ole sinun lelusi. Hän ei ole sitä varten, että sinulla on mukavaa. Hän on sitä varten, että kaikki maailman ihmiset saisivat elää iäkaikkisuuden. Amen. Luojansa suunnitelmien mukaan hänen läsnäolossansa. Kiittäen ja ylistäen ja palvoen Jeesusta Kristusta. Alati yhtyen puhtaasti tähän ylistykseen, ilman pimeyttä, ilman syntiä,
ja ilman ihmisten vihollisuutta. Siksi hän lähetti pyhän hengen. Ei siksi, että me viihdymme. Meidän tulee vähentää Kristuksen kasvaa, kunnes olemme ristiinnaulitut hänen kanssansa Golgatan ristillä. Niin, että emme elä enää me, vaan Kristus elää meissä ja hänen persoonallisuutensa saa elää ja vaeltaa sinussa. Kohdaten ihmisiä, jotka ovat matkalla pimeyteen. Jeesus itkee, kun kristityt ajattelevat omaa etuansa ennen hänen evankeliumiansa, joka nyt vain sattuu olemaan Jumala voi. Tulee tehdä parannus. Uskoa evankeliumia, seurata Jeesusta. Jos olet kaupassa töissä, tee se Jumalan kunniaksi. Tee se evankeliumin vuoksi. Jokainen voi osallistua omalla paikallansa. Luemme tätä Hosea-kirjaa 14. luku. Palaja Israel, Herra sinun Jumalasi tykö, sillä sinä olet kompastunut rikoksiisi. Ottakaa mukaan ne sanoja ja palatkaa Herra tykö ja sanokaa hänelle, anna anteeksi kaikki rikokset. Ota armoihisi, niin me tuomme sinulle uhrimulleiksi huultemme uhrit. Assur ei ole meitä auttavaa, hevosilla emme tahdo ratsastaa. Emmekä enää sano kättemme teoille meidän Jumalamme. Sillä sinussa saa orpo armon. Herra sanoo sitten. Minä parannan teidän luopumuksenne. Omasta halustani minä teitä rakastan. Sillä minun vihani on kääntynyt hänestä pois. Minä olen oleva Israelille kuin kaste. Se on kukoistava kuin lilja ja juurtuva syvälle kuin Libanon. Sen vesat leviävät, sen kauneus on oleva kuin öljypuun ja sen tuoksu kuin Libanonin. Sen varjossa asuvaiset kasvattavat jälleen viljaa ja kukoistavat kuin viiniköynnös. Sen maine on oleva kuin Libanonin viini. Efraim, mitä on minulla enää tekemistä epäjumalia kanssa? Minä kuulen häntä, minä katson hänen puoleensa. Minä, joka olen kuin viheriöitsevä kypressi, minusta on sinun hedelmäsi. Kuka on viisas ja ymmärtää nämä? Kuka taitava ja käsittää nämä? Sillä Herran tiet ovat suorat. Vanhurskaat niillä vaeltavat, mutta luopiot niillä kompastuvat. Että Jeesuksen Kristuksen verihaavoissa, hänen verihaavoissansa on kätketty meille elämä, kun palaamme hänen eteensä.
suostumme nöyryyttämään sydämemme hänen edessään. Jeesus on ihmeellinen. Hän on hyvin ehdoton. Kun ihmisessä on jotain, joka vastustaa taivaallisen isätahtoa. Hän rakastaa niin, että hän siirtää tuosta pimeydestä ja vastustuksesta valkeuteen. Ja saa tehdä liiton hänen kanssansa, joka on luvannut asettaa lakinsa sinun sydämesi asumaan, vaikuttaen taivaallisen isän tahdon toteutumista. Nämä sanat ovat vakaat ja todet. Ja kaikki valtias Jumala ojeta kätensä ja toteuttaa nämä. Meillä on mahdollisuus saada syntimme anteeksi. Ja vapautua synnin voimasta. Ja puhdistua Jeesuksen veressä. Mikään usko toi sinua pelasta. Se ei pelasta sinua, että kaivelet vanhaa minäsi ja koetat korjata sitä. Sinun lihastasi ei löydy mitään hyvää. Vain yksin Jumala on pyhä ja hyvä. Meidän päivät on täynnä valintoja. Että joka liha kylvää, lihasta turmeluksen niittää. Ja joka henkeä kylvää, niin hengestähän niittää ihan kaikki sen elämä. Kene katsot? Millä ravitset sinun sielusi tänään? Ketä seuraat? Kuka päättää sinun asiasi? Onko se tämä maailma? Onko se ihmiset? Oletko itse itsesi Jumala? Se päivä tulee, jolloin tulet huomaamaan, että et ollutkaan tarpeeksi viisas ollaksesi itsesi Jumala. Tai itsesi Herra. Jeesus tahtoo sinulle hyvää. Hän tahtoo, että sinä saat vapautua tuosta hyvän ja pahan tiedon tietämisestä. Ja syytyä uudesti ylhäältä kolkata verestä. Hän, joka antaa sinun syntisi anteeksi, hän on Herra sinun Jumalasi. Ja hän parantaa kaikki sinun sairaudet. Koska niin sitä hän emme tiedä. Mutta se on varma, että kun ajasta siirretään ikuisuuteen, niin tänne ne jää. Jumala sanoo totuus. Mutta toivomme, että Herra tekee tänään. Amen. Niin kuin täällä todisti tämä ihminen, joka oli ollut rullatuolikunnossa, se Herra oli nostanut jo kävelykuntoon ja sitten Jeesus parasi koko. Amen. Me
Me ollaan tässä mielenkiintoisia päiviä mennyt. Tänään täällä tulee hyvin mielenkiintoinen kokous. Täällä on itse asiassa meneillä ja hyvin mielenkiintoinen kokous. Hienoa. Tänään täällä on ihmisiä, jotka saavat syytinsä anteeksi. Amen. Jumalan hengen tuli. Ja kolkata veren voimaa. Katkaisee synnin kahleita ihmisten sydämistä tänään. Tänään täällä on semmoinen kokous, jossa paranee sairaita. Eikä olla edes uuskarismaattisia. Jeesuksen Kristuksen. Veressä on voima. Amen. Pelastaa, parata ja vapauttaa. Tuo se kumma, kun uskovaiset eivät uskalla sanoa tätä. Tai muuten voidaan leimata vaikka miksi. Ollaan kunnon ihuleita. Jeesuksen veressä on voima, joka vie ihmiset perille taivaan kotiin. Se, mitä tapahtuu Golgatan ristillä, niin sen ansiosta yksi vain ainoastaan. Ei omien tekojen ansiosta. On mahdollisuus, kun täältä lähdemme, niin saamme avata silmämme hänen edessänsä, hänen kuningaskunnassansa. Jeesuksen Kristuksen veressä on voima pelastaa, parata ja vapauttaa. Amen. Jumalan pyhä henki on todellinen. Amen. Tänä päivänä Jeesus on sama kuin ennen. Jeesus ei ole muuttunut. Ihmisten viisastelut ei häntä pysäytä. Ja kun Jumala on päättänyt, että Suomessa on herätys, niin on. Se on ihan sama, kuka sanoo mitään. Niin kaikki valtias tulee niin kuin valtavalla vyöryllä. Hänen henkensä kautta, pyhässä hengessä, Jeesus Kristus kirkastuu. Ja tulee tapahtumaan valtavia ihmeitä. Hehe. Tämä Jeesus elää. Hän on odottanut, että me lopetamme tämän viisastelun. Yes. Ja palaamme niihin aikoihin, jotka joskus oli. Kun rakastettiin Herraa ja ylistettiin sitä, että Golgatan veressä on voima. Ja kun Jumalan henki sai koskettaa ilman, että ihmiset pelkäsivät, että mikä voima mistäkin tulee. Jumala ei ole kironnut Suomea. Amen. Jumala on päättänyt meille herätyksen. Amen. Se on tulossa. Se on jo Lapissa. Täällä. Se on täällä. Jeesus Kristus on herätys. Hän on paikalla. Herää ja katso häneen. Se, että minulla on mikrofoni kädessä, ei tarkoita, että minä voin tehdä sinulle yhtään mitään. Tää on vaan mikrofoni. Jeesus on se, joka voi tehdä sinulle asioita, johtaa sinun sielusi saa rauhan. Amen. Meihin voi tulla kaikki valtiaan voima. Kaikki valtiaan tahto on. Kuuntele tarkasti. Jumala tahto on, että uudesti syntyneet kristityt, joiden Herrana on Jeesus Kristus, jotka on, joiden sydämet on pesty Golgatan verellä puhtaaksi. Kaikki valtia tahto on, että hänen voimansa saa täyttää meidät, jotta voimme viedä evankeliumi tähän maahan. Amen. Järkähtämättömästi, jotta meistä voi tulla joukko ihmisiä, jotka eivät pysähdy, vaan toteuttavat Herran tahtoa olosuhteista huolimatta. Amen. Siellä missä olemme,
kodeissa ja kouluissa, työpaikoilla, missä vain olemme, että me nousemme ja viemme evankeliumi tähän maahan, emmekä pysähdy, sillä meidän kanssamme on iäkaikkinen Jumala, Abrahamin, Iisakin ja Jaakobin Jumala. Meidän kanssamme on sama Herra kuin Daavidilla. Meidän kanssamme on sama Herra kuin Elia. Hänkin oli vajavainen ja rukoili. Ja rukoili, että tapahtuisi eikä satanut vettä. Ei sitten muutamia vuosia. Ja hän rukoili ja Jumala ojensi kätensä taas. Meidän kanssamme on sama Jeesus Kristus pyhässä hengessä kuin apostolien kanssa. Meidän ei tarvitse tehdä mitään. Meistä ei tarvitse tulla hengellisesti mitään. Kun olemme taivaallisen isämme lapsia, me voimme antaa hänen henkensä vaikuttaa meissä tahtomista ja tekemistä, joka on hänen tahtonsa mukaista. Me voimme antautua Jumalan hengelle. Ja hän tekee kaiken. Aamen. Mikään uskonto ei sinua pelasta. Mikään uskonto ei vaikuta sinussa Jeesuksen Kristuksen tahdon toteuttamista. Jos me elämme itseämme varten ja laitamme se taleti maahan, niin Raamatussa sanotaan, että sitten viedään pois tuo taleti. Joka ei tuota hyvää hedelmää, joo, kirves pantu puitte juurille. Ja hakataan poikki. Irti siitä puusta, kun Jeesus sanoi minälle totinen viipu. Hengen hedelmät on rakkaus, ilo, rauha, pitkämielisyys, kärsivällisyys, hyvyys, laupeus, lempeys, itsensä hillitseminen ja sävyisyys. Sävyisyys. Kiitos Jeesus. Onko hengen hedelmiä? On. Vai onko hengellisiä tekoja? Viimeksi puhuttiin täällä sitä aamukasteesta. Eilen oltiin Turussa ja eräs ihminen näki, kun näin isot pisarat satoivat ihmisten ylle, kun he istuivat penkissä. Amen. Ja sitten myöhemmin saimme kuulla, kuinka Jumalan henki oli koskettanut ihmisiä niin penkkeihin. Ja tuli synnin tuntoa. Tuli todellista parannuksen tekoa. Sydämistä antauduttiin Jeesukselle, Kristukselle. Amen. Tunnustettiin totuus, että hän on Herra. Hän nimittäin on sitä, pidät häntä herrana tai et. Hän on koko maailman kaikkeuden Herra. Hänen nimensä on korkein. Hänellä on kaikki valta taivaassa ja maan päällä. Jos pidät itsellesi vallan itsestäsi, niin se valta on silti Jeesuksella. Voit rukoilla, että hän ottaa sinut kiinni, että sinun sydämesi saa kokea, kuinka hän rakastaa sinua. Tämä ei ole vain Suomessa. Kyllä istutaan kiltisti. Kiitos Jumalalle. Täällä saa mikrofonin puhua ihan vapaasti.
mä nyt vakavasti totuudessa mietin. Niin kaikenlainen sellainen, mikä tulee helvetistä. Meidän tulee tunnustaa ja hylätä. Ja että Jeesuksen veren puhdistaa. Raamattu sanoo, että mikä rietas puhe, älkää, että lähtekö suustanne. Puhukaa keskenään salmen ja kiitos virsin. Veisaten kiitosta Herralle. Rakastakaa toisianne. Rukoilkaa kaikkien puolesta ja myös vihamiesten puolesta. Tehkää kaikille hyvää, ensisijaisesti uskovelille. Pitäkää toisten tarpeet. Ominanne. Onko me luettu Raamattua? Onko meiltä perusasiat nyt kunnossa? Kyllä. Tässä salissa aika pitkään taitaa olla. Me nousemme ja julistamme evankeliumi tähän maahan. Ja sitä se on se todellinen pyhässä hengessä ja totuudessa vaeltaminen. Se ei ole sitä, että osaa arvostella ihmisiä ja osaa Raamatulla hakata päähän ja sanoa oikeat lauseet, vaan se on sitä totella Jeesus. Ja mennään ja missä ikinä kuljemme, pidämme ensimmäisestä hetkestä aamulla lähtien, kun heräämme. Silmiemme edessä sen, että evankeliumi menisi eteenpäin. Amen. Viimeiseen hetken asti, kun silmämme suljemme. Ja vielä, että kun Herra antaa omillensa heidän nukkuessansa, niin voimme rukoilla, että kun minä nukun Jeesus, niin varusta minua työhön. Amen. Jotta yksikään ei joutuisi kadotukseen. Tänään täällä syttyy ihmisten sydämiin. Täällä on ihmisiä, joiden sydämiin tulee syttymään valtava, tulee polttava palo hukkuneiden sielujen puolesta. Jeesus ei ole muuttunut. Jeesus tekee tätä täällä tänään. Hän tekee sitä huomenna ja ylihuomenna ja siitä eteenpäin niin kauan kuin hän tulee. Jeesus Kristus on sama. Eilen. Jumalan armo ei ole väistynyt sinusta. Amen. Jeesuksen armo on sitä, että saat syntisi anteeksi ja sinun kahleet menevät poikki kolkata veren voimasta. Saat synnin tunnon ja tunnustaa ja saat syntisi anteeksi tänään. Amen. Amen. Se on Jumalan armoa, että saada totuudessa pelkäämättä palvella elävää Jumalaa ja tehdä ne tahtonsa. Ja että jonain päivänä ehkä jos mekin pääsisimme taivaaseen. Mm. Niin. Tänään ihmisiä on, joille tulee valtava taivaallinen ilo sydämiin täällä. Amen. Sen vuoksi, että nimi on kirjoitettu elämän kirjaan. Jeesus elää. Amen. Kun hän tulee, kaikki silmät saavat nähdä hänet. Ja suurin osa tässä maailmassa olevista ihmisistä juoksevat piiloon ja huutavat. Sillä hän on hyvin arvollinen. Hän on todellinen kuningas. Jeesuksella on valta. Minä kerron, me oltiin eilen Turussa ja tuli mieleen kysyä eräänlainen kysymys, josta minä koen, että nyt pitää kysyä. Tämä sama kysymys, jota Jumalan henki joskus on minulta kysynyt. Ehkä tämän vuoksi jotkut miettivät ja lähtevät pois Jeesuksen luota. Ehkä eivät ole sitten vielä ihan ratkaisseet suhdettansa häneen. Ehkä ovat
siksi uskossa, että on kiva ja mukavaa. Mutta totuus pitää tuoda tänään. Tunnemmeko me Suomen kristikansassa tämänlaista Jeesusta? Kun ensimmäinen seurakunta, jonka varaan hän jätti maailmankaikkeuden arvokkaamman tehtävän, että evankeliumi tulee julistaa kaikille kansoille alkaen Jerusalemista. Siellä oli 12 hänelle hyvin rakasta miestä, jotka rakastivat Herraa, tekivät hänen tahtonsa. Kaikin puolin hyviä kristittyjä. Totuudessa. Niin tunnemmeko tällaista Jeesusta, joka katsoo, kun näistä 11 murhattiin hyvin väkivaltaisesti. Ja Herra katsoi, kun heidät murhattiin, eikä Herra tehnyt mitään. Tunnetko tällaista Jeesusta? Josta Raamattu sanoi, että hän on hyvä. Tunnetko sellaisen Jeesuksen, joka katsoi, kun ensimmäinen pakanan apostoli ruoski? Hyvin inhottavilla ruoskilla, jos oli semmoset koukut päässä. Melkein 40 kertaa henkihieveriin, joista tutkijat ovat todistaneet, että kun niillä lyö, niin menee kylkiluut murskaatuu. Tunnetko tällaista Jeesusta, joka katsoi, kun näin tapahtuu hänen rakkaallensa, eikä tehnyt mitään? Raamattu sanoi, että hän yksin on hyvä. Ja sitten tämä sama mies vähän päästä kivitettiin henkiin ja veriin. Tunnemmeko me Jeesuksen? Luotammeko häneen? Että hän tietää, mikä on parasta. Hänen kuningaskuntansa hyväksi. Ja myös meidän hyväksi. Jeesus ei ole sellainen painonappi, joka ainut tarkoitus on valvoa sinun elämässäsi, että sinä varmasti voit hyvin. Hän ei pidä huolta siitä, että sinun lihallinen ihminen voi hyvin. Hän tahtoo, että se tulee ristiinnaulituksi hänen kanssa Golgatallaan. Jotta oma tahtosi alistuu taivaallisen Isän tahdon alle, jotta sydämessäsi tulee aseteeksi, että hänen evankeliuminsa menee eteenpäin ja ettei yksikään joudu iankaikkisesti kadotukseen. Olemmeko unohtaneet, Jumalan henki tulee polttavasti tulee tänään kirkastamaan ihmisille asioita täällä, että meidän tehtävämme on elää iäkaikkisuutta varten eikä tätä aikaa varten. Me olemme Jumalan kuningaskunnan lapsia, emmekä maallisten kuningaskuntien lapsia. Me olemme taivaallisen Isän lapsia ja meidän tulisi olla ja elää ja käyttäytyä niin kuin hän. Toivon, että tässä salissa
Ja tässä salissahan ei pitäisi olla ainuttakaan perkeleen lasta, josta Jeesus sanoisi, että olette isänne perkeleen lapsia, valkeaksi kalkittuja hautuja ja sisältä täynnä kuolleita luita. Jos olet, niin Jeesus tänään voi muuttaa tämän asian. Hänellä on valta sinun elämäsi. Kun sinä tulet hänen luokse, kun sinä istut siellä, sinä voit nyt katsoa häneen ja huutaa avuksi häntä. Sinä ei tarvitse minua, sinä ei tarvitse systeemiä, jossa on kaava, milloin sinä saat rukoilla, milloin et ja koska voit Jeesusta huutaa. Huuda häntä avuksi nyt, hän on paikalla. Katso Jeesukseen. Unohda ihmiset ja systeemit. Meidän tulee heittää roskiin nämä systeemit ja täyttyä pyhällä hengellä. Amen. Jeesus kastaa tulella. Amen. Jeesus lähettää armeijansa liikkeelle rakastamaan ihmisiä, jotka kärsivät. Maailman raastamat ihmiset ilman Kristusta sydämessä etsivät joka paikasta rauhaa ja rakkautta ja hyvää oloa. Meidän tulee rakastaa heitä. Meidän tulee sanoa, että he voivat saada syntinsä anteeksi ja Kristus rauha voi tulla heidän sydämiin. He voivat löytää Jeesuksessa levon. Vain hänen läsnäolossansa ihmisen sielun myrskyt tyytyvät. Amen. Vain Kristuksen läheisyydessä. Amen. Ei tarvitse enää etsiä tästä maailmasta mitään. Tulee löytää Jeesus. Tulee tarjota ihmisille Jeesusta. Eikä mitään terapioita ja humanismia. Jumala sana Jeesus Kristus on koroitettu yli kaiken. Hänen edessä tulee jokaisen polven notkistua ja ihmisen sielun paikka on siellä. Jeesuksen sydämellä. Meidän tulee tarjota evankeliumia ihmisille. Ja lopettaa se uskovaisuus. Me olemme ihmisiä ja meillä on luoja, joka valmisti meille pelastuksen. Kiitos Jeesus. Meidän tulee ottaa hänet vastaan sellaisena kuin hän on. Ja antaa hänen päättää nämä asiat meidän elämästämme. Hän tietää ne paremmin. Tuntui miltä tahansa. Se laulu, että päättänyt olen seurata Herraa. Ja en pala, en. Tiedättekö? Jos tänään vaikka täällä sellaista osattaisi laulaa. Niin siinä ei lue, en pala, en. Paitsi jos musta tuntuu huonolta. Ei me niin lauleta. Eikä me lauleta niin, että kolkataan veressä voima on. Paitsi silloin, kun sinulla on flunssa. Usko Jeesukseen. Luota häneen. Hän tietää sinun elämäsi paremmin kuin sinä. Kyllä. Nyt me rukoilemme. Amen. Juodaan vettä. Jeesus sanoi, että joka tulee hänen tyköön, ei tule jano. Kiitos, Jeesus. Todellakin vapauteen Kristus vapautti meidät pois lain alta armon alle. Mutta vielä haluan sanoa, että Jumalan laki ei ole hävinnyt. Ei ole. Se vaan asetetaan sydämme asumaan. Ja Jumalan henki tekee tämän kaiken työn. Amen. Ettei tarvii yrittää. Amen.